Kiitos kaikille. Hyvää itsenäisyyspäivää Suomi. Olen Maria Maskal ja tässä aluksi haluan kiittää järjestäjiä kutsusta puhua täällä teille. Ensin olin hieman vastahakoinen, pakko myöntää, sillä minua pelotti ja todella paljon. Sitten hetken mietin, että miksi minua pelottaa. En nähnyt syytä, pikemminkin näin tilaisuuden tulla puhumaan teille, jotka välttämättä ette pidä minusta. Kiitos tästä tilaisuudesta, jossa saan tuoda esille sen, että olemme kaikki samassa veneessä. Te ja me, ketkä olemme jo löytäneet paikamme yhteiskunnassa. Minä olen teidän puolellanne tässä hallitsemattomassa maahanmuuttohässäkässä. Olen suomalainen, jota kiinnostaa kehittää Suomea ja säilyttää Suomi turvallisena demokraattisena tasavaltana, jossa suomalaiset arvot säilyvät vuosi vuoden jälkeen. Haluan olla osa Suomea, joka on ollut miltei 98 vuotta itsenäisenä, vahvana kansainvälisesti arvostettuna maana. Kiitos. Siis kiitos teille, jotka annoitte minulle mahdollisuuden tulla puhumaan minun näkökulmastani. Ensinnäkin, jos saan kertoa itsestäni jonkun verran. Olen todella huolissani tämän maan päättäjistä ja heidän röyhkeästä tavasta kävellä kantaväestön yli valehdellen, petteen, vaikeammalla vallitsemasta ongelmasta. Mukana juonessa on myös media. Kirjoitettuun on enää vaikea luottaa. Ihmisen ahneus on sokaissut totuuden ja perhearvot. Luulen, että olisi aika korjata tilanne meidän kaikkien mielestä. Haluan kertoa teille nimittäin tarinan. Tulin Suomeen alle vuoden ikäisenä. Tullessani tänne olin vakavasti sairas. Minut passitettiin siskoni ja äitini kanssa Turun sairaalaan, jossa hoitokeinoa ei sieltä löydetty. Äitini vaipui epätoivoon, hän luuli menettäneensä minut. Lääkärin mukaan mitään ei ollut tehtävissä. Muutaman päivän jälkeen lääkäri ilmoitti, että minut siirretään lastenklinikalle, jonka jälkeen minut siirrettiin sinne. Asuimme siellä 6 kuukautta, sain maailman parasta hoitoa. Tässä minä nyt olen 20 vuoden jälkeen perusterve. Tästä kaikessa saan kiittää Suomea, suomalaisia ja Suomen lääkäreitä, jotka pelastivat henkeni. Kiitos. Kiitos Suomi. Olen elämäni velkaa suomalaisille. Mitä tulee maahanmuuttajiin? Minun on vaikea arvostaa ja kunnioittaa niitä, jotka tänne tulevat ja eivätkä kunnioita maan kansalaisia, periaatteita ja etenkin heitä, jotka tekevät rikoksia. En käsitä, miten he kehtaavat tehdä rikosta maata kohtaan, joka on ottanut avosylin vastaan, joka on taannut heidän turvallisuuden, asumisen, opiskelun ja kaiken toimeentulon, mitä he tarvitsevat. Miten he kehtaavat käytä meidän suomalaisiin naisiin ja tyttäriin? Miten he eivät tajunneet kunnioittaa demokraattisen maan lakeja? Miten he kehtaavat? Vihan kaikkia raiskaajia, mutta ymmärrän sen, että suomalainen kokee vihaa enemmän ulkomaalaisraiskaajaa kohtaan, sillä voin asettua teidän asemaan ja kertoa sen, että jos tilanne olisi käänteinen ja suomalainen ei muslimi raiskaisi esimerkiksi muslimivaltiossa musliminaista omassa kotimaassaan, niin ankara olisi kyllä tuomio ja kansa olisi erittäin vihainen, astetta vihaisempi kuin mitä te nyt olette. Maailma muuttuu, mutta oikeudenmukaisuudesta ei tulisi pitää kiinni. Siitä emme tingi. Haluan kuitenkin muistuttaa, että Suomessa on monia ahkeria työssäkäyviä maahanmuuttajia, jotka ovat teidän puolellanne, tuntevat itsensä suomalaisiksi ja haluavat ajaa Suomen etua. Voimme olla eri mieltä joistain asioista, mutta asiallisesti ja yhtä mieltä siitä, että epäasialliset ulostulot heikentävät minkä tahansa liikkeen uskottavuutta. Huolimatta siitä, että olemme joissain asioissa eri mieltä, tehkäämme yhdessä tästä maasta parempi paikka elää kaikille. Ne, ketkä juuri tällä hetkellä tuntee suurta vihaa minua kohtaan, miettikää, että vaatii aika paljon tulla leijonin eteen tarjottimelle. Tein tämän, koska haluan osoittaa, että olen yhtä paljon suomalainen kuin te. Kaikki täällä myös olen suomalainen, joka laittaa Suomen edun etusijalle. Kiitos todella paljon!